Och Knut Lemmy. Tässä. Onks parempi kun sä tulit pois sieltä? Tuntuu kuin lämmin. Ei oo mitään hämmin. Ei mitään hämmin. Ei oo lämmin. Ei mitään hämminkin oo. Ihan hyvä tätä. Joo, mutta kun sä tulit pois, tuntuutko lämmimämpi? Se on kylmi. Ei se sen lämpimämpi. Okei. Okay. Se on kylmi vai oikeastaan tulla pois. Että nyt kannattaa aika nopeasti mennä, ettei oo jäänyt hänellä. Joo. Joo, hyvä vaan. Nyt irlantilainen alkaa. Hyvä. Oli tosi rohkea. Sanoa neli nopea. Meni ottaa sinua. Tässä kuvauksessa. Sori vaan, mä jäin tuonne. En ole halunnut olla. Ja nyt sisälle vaan, ettei tule kylmä. Ettei tule kylmä. Ei kannata takkiakaan laittaa päälle välttämättä. Hyvä. Joo, ei muuta kuin.